Kiitoksia kaikille. Erittäin napakoita ja hyviä. Hyvät avauspuheenvuorot. Mä mietin jo tuossa, että tämän koko pajat on tyhjänä, että ilta on vielä nuori. Käytännön asioihin vielä, että sopineeko kaikille, että kutsun teitä sitten etunimeltä, niin mennään jo hyvä, mennään tuttavallisesti eteenpäin. Ja myöskin sitten yleisölle, että kun mennään aihealueeltaan, kun tulee kysyttävä, niin kysykää. Tarkoitus on se, että ollaan vuorovaikutuksessa ja että napakoita kysymyksiä myöskin juontajan lisäksi. Sovittiin tässä näiden ehdokkaiden kanssa, että kello 21 me tämä tilaisuus lopetetaan, siihen mennessä asiat tulevat käsiteltyä 21 mennessä. Tuossa avauksessa totesin tuosta EU-sta, niin mä haluan teille kaikille esittää muutaman kysymyksen EU-sta. Niin kun totesin, että 20 vuotta sitten päätös tehtiin, että Euroopan unioniin mennään. Mikä on teidän näkemys nyt siitä, oliko tuo päätös oikea, että se EU-hun liityttiin, Suomi liittyy Euroopan unionin jäseneksi, onko ollut oikea päätös? Ja kun te vastaatte, niin vastatkaa aina näihin kysymyksiin niin ikään kuin te olisitte jo kansanedustajia 2 viikkoa tästä eteenpäin, että jokainen aiotte olla kansanedustaja. Kun vastaatte nyt, niin ikään kuin 2 viikon päästä te voisitte vastata samalla tavalla ja olleena kansanedustajana. Että onko tämä EU-päätös ollut hyvä? Mika Flöjt, ole hyvä. Saanko sen mikin sieltä? Vai? Kyllä mun ääni kyllä kuuluu. Muistakaa minuutin puheenvuoro. Kiitos puheenjohtaja. Mielestäni päätös liittyä EU:hun oli oikea, jos emme olisi nyt EU:n jäsen tässä maailmanpoliittisessa murroksessa ja tilanteessa me tällä hetkellä hakisimme EU:n jäsenyyttä. Ja ottaen huomioon Ukraina ja Venäjän kriisin ja maailmanpoliittisen murroksen. Eli EU-jäsenyys on tietynlainen. Lissabonin sopimuksessa on myös maininta, että tämmöinen yhteisöä puolustetaan ja niin kuin yhteistä turvaa kannatetaan, vaikka siinä ei suoraa turvatakuita ole, mutta tämmöinen yhteisöllisyys on keskeinen elementti. Ja jos emme olisi nyt EUn jäseniä, niin olisimme tässä harmaalla vyöhykkeellä ei-NATO-maana, niin tämä asia olisi nyt kova keskustelun aihe, että hakisimme EUn jäsenet. Ja se, että olemme EUssa, niin on mielestäni hyvä asia. Eurosta niin olen sitä mieltä, että siihen olisi pitänyt mennä kansanäänestyksen kautta. Että siinäkin olisi pitänyt tämä kansallinen keskustelun kautta legitimiteetti saada siihen euroon. Sinänsä euro on vaan ollut Suomelle tähän asti hyvä. Toivottavasti on myös jatkossakin. Kiitos. Niilo. Päätös oli silloin oikea ja myös europäätös on tehty oikein. Tero. Tässä tulee ensimmäinen ei sitten. Eli niin Suomi on tästä kaikista EU-vuosista niin 3 kertaa saanut rahaa EU:sta ja kaikki ne muina kertana on ollut nettomaksaja. Tänäkin vuonna niin budjetti on sitä, että me maksetaan 1,916 miljardia ja me saadaan 1,195. Eli siitä voi jokainen laskea, että vähältä miljardi menee taas rahaa ja taas tulee lisää leikkauksia, eli ehdottomasti ei. Maire. Joo, silloin kun äänestettiin EU:sta, niin minä olin sitä vastaan, koska olin perehtynyt asiaan, olin opettanut eri yhteyksissä muiden muana vasten ergonomeille, mitä EU merkitsee, minkälainen EU on. Ja siellä hallituksen, Suomen valtioneuvoston selonteossa, niin siellä kerrottiin muiden muassa, että työttömyys tulee lisääntymään, koska kilpailu EU-puolelta tulee lisääntymään. Ja se oli minun päätös, että EU ei ole hyvä asia. Tänä päivänä olen kyllä sitä mieltä, että se oli hyvä päätös. Ja muiden muassa täällä mainittiin turvallisuuspolitiikka, niin ehdottomasti oli oikea päätös. Toinen asia, mikä täytyy huomioida, että jos me emme olisi EU:ssa EU-jäseniä, niin meillä olisi kuitenkin kaupankäyntiä EU:n kanssa. Eli meillä olisi etäsopimus. Ja etäsopimus pakottaisi meidät samalla tavalla kuin norjalaiset ja sveitsiläiset, jos haluavat tehdä kauppaa EU:n kanssa, niin pitää noudattaa EU-sääntöjä, mutta ei voi vaikuttaa päätösten tekemiseen. Tuula. Joo, kiitoksia. Kysehän on yhteisestä eurooppalaisesta talousalueesta. Ja nimenomaan meidän viennin markkinat ovat vakaammat Eurooppaan. Sitten se, mikä minusta on erityinen hyöty, niin on tämä rahamarkkinoiden vakaus, mistä me ollaan saatu nauttia nyt niin kauan kuin me ollaan oltu EU:ssa.
että oli aika, jolloin meillä Suomessa korkotaso heilu 10 ja 17 prosentin välilläkin parhaimmillaan. 25 voi olla itsemaksu jossakin vaiheessa jopa 17 prosenttia. Niin tämä rahamarkkinoiden vakaus on niinku se kaikista paras plussa. No tietenkin sitten tämä yhteinen turvallisuuspolitiikka, jota minä henkilökohtaisesti kyllä haluaisin vielä syvennettävä, mutta varmaan me mennään siihen myöhemmin tänä iltana aiheeseen. Ja sitten eurosta sen verran, että onhan se ihan hyvä, että meillä on yhteinen valuutta tässä samalla talousalueella. Ulla. Kiitos puheenjohtaja. Yritän poimia semmoisia asioita, mitä ei vielä tuossa tullut mainittua. Eli minäkin olen sitä mieltä, että kyllä oli hyvä, jos nyt tarkastellaan tätä osana Eurooppaa. Eli minä katsoisin, että tämä on mahdollistunut meidän nuorille tämmöisen kansainvälistymisen ja työn tekeminen sitten eri puolilla Eurooppaa. Eli ihan selkeästi on tuonut meille kansainvälisyyttä. No Suomi on mukana tämmöisissä Euroopan yhteisössä sopimuksissa sitten, jotka tuntuvat joskus täältä meiltä katsoen, että eivät ehkä ole hyviä, mutta mielestäni kun sopimuksissa ollaan, niin meidän pitää niihin samalla tavalla sitoutua. Ja sitten tämähän meitä aina vähän närästää nämä direktiivit, jotka ohjaavat meidän toimintaa, mutta niistä olen sitä mieltä, että niissä on paljon kotikutoisia ongelmia, että ne eivät ole kaikki niin Eurooppa-lähtöisiä, mutta jälkeenpäin katsoen, niin kyllä oli hyvä, että olemme Euroopan unionin jäseniä. EU:sta vielä, niin kuin tiedetään, niin EU määrää jo, tai säätää jo yli puolet Suomenkin lainsäädäntöön, niin ne ohjeet tulee EU:sta ja niistä direktiiveistä. Kysymys teille kansanedustajina, miten te toimisitte koillismaalaisena kansanedustajana niin, että tuo EU-politiikka Suomessa tulisi vielä järjellisemmäksi, koska kyllä siinä paljon arvosteltavaa on, niin kuin tässä kuultiin. Toinen kysymys vielä sen samaan on se, että Tuula jo vähän avasikin tuota turvallisuuskeskustelua. Voiko Suomella olla, että toivoisitteko, että olisi yhteinen turvallisuuspolitiikka tai jopa yhteiset joukot EU-unionin kanssa? Tämähän on ollut tapetilla tämän talven aikana. Niilo aloittaa. Joo, siis nythän tämä EU:n antamat direktiivit ovat semmoisia, että ne määräävät Suomen eduskunnan tekemään vastaavanlaiset lait Suomeen. Ja kun meillä Suomessa näitä lakeja tehdään, niin meillähän käsittelee kaiken EU-päätöksen eduskunnan suuri valiokunta, jossa sitten näitä lakeja käsitellään ja sitten jos tarvitaan, niin siirretään muihin valiokuntiin ja siellä tehdään nämä kotimaiset pykälät. Ja nimenomaan siellä tulevat nämä kotimaiset kommervenkit matkaan, mitkä eivät ole alun perin EU:sta lähtöisiä, mutta meillä halutaan säätää viimeisen päälle. Ja siinähän olisi se tehtävä meille Koillismaan kansanedustajille, että vaikutetaan siihen, että emme tee sen enempää niitä pykäliä niihin suomalaisiin lakeihin, mitä EU-direktiivi tosiaankin sanoo ja säätää. Ja sitten tämä toinen asia, tämä turvallisuuspolitiikka, niin Suomihan on länsimaa ja kuuluu länteen ilman muuta, mutta minä en usko, että me saadaan koskaan tämmöisiä EU:n yhteisiä turvallisuusjoukkoja pystyyn. Suurin osa EU-maista on NATO-maita ja eivät ne halua kaksinkertaista puolustusbudjettia itsellensä. Se olisi hieno juttu, jos saataisiin, mutta tuskin koskaan saadaan. Tero. Kiitos puheenjohtaja. Samalla linjalla tuossa Niilon kanssa siitä, että en usko tosiaan, että omia sisäisiä turvallisuusjoukkoja tai sotilaallisia voimia tullaan koskaan perustamaan. Että kyllä se on sitten NATO kyllä tai ei, tai sitten Suomen oma itsenäinen puolustus, mikä kannalla itse olen tässä asiassa. Ja sitten kyllä tuohon direktiivien säätelyyn kautta Suomen lain säätelyyn, niin kyllähän Suomi on aikamoinen kolkkapoika siellä on, että ei se paljon niitä muuttele, mitä tuolta EU:sta tulee, eikä oikeastaan niitä niin kuin perkaa niin sanotusti läpi. Ja sitten mitä tulee tuohon yhteisvaluuttaan, mitä tässä on tullut tuohon euroon, niin kyllähän se tällä hetkellä, kun me ei pystytä devalvoimaan ja ei pysty kellumaan sillä rahalla, niin kyllähän se aiheuttaa se iso kruunu. Maire. Joo, näistä EU-säädöksistä niin haluan antaa tarkennuksen. EU:sta tulee kahdenlaisia määräyksiä. Siellä on ensinnäkin direktiivit ja ne on sellaisia karkeita raameja. Eli näiden raamien sisällä kukin jäsenmaa voi tietyissä väleissä niin määrätä omat lait. Sitten sieltä tulee tämmöisiä asetuksia, jotka täytyy pilkulleen ottaa käytäntöön.
Ja se ongelma, mikä Suomessa on, että ministeriöt ja esimerkiksi Evira, niin ne tulkitsevat vielä tiukemmin nämä määräykset kuin mitä EU on ajatellut. Esimerkiksi hunajan myynti. Niin minähän olen mehiläishoitaja, niin minä en saanut 3 vuotta sitten myydä kotoa itse pakkaamani hunajaa, jos minulla ei ollut elintarvikehuoneisto. Kun taas Keski-Euroopassa kaikki muut EU-maat saivat pakata kotona hunajaa, ja nyt vastikään vasta Evira totesi, että no okei, kyllähän mekin voidaan Suomessa tehdä samalla tavalla kuin Saksassa ja Ranskassa. Ja minun mielestä minä koillismaalaisena kansanedustajana opetan ja neuvon suomalaisia virkamiehiä, että ei tarvitse lipotella, vaan pitää olla järkevä. EU-joukoista olen myös sitä mieltä, että niitä ei kannata perustaa, vaan siinä harkittaisiin NATOa. Ja minun mielestä NATO-kysymys pitää kuljettaa kansanäänestyksen kautta, mutta ensin täytyy keskustella laajasti siitä NATOsta, että mitä se tuo hyvää meille, mitä huonoa. Sitten Tuula. Taitaa tämäkin toimia. Joo. Eli ensimmäinen kysymys oli, että miten tulisin toimimaan, miten suhtautuisin. Pyrkisin vähentämään byrokratiaa, mikä EU:sta tulee ja minkä me suomalaiset sitten asetamme. Eli olen täsmälleen samaa mieltä kuin tuossa edellisetkin, että me suomalaiset ollaan vähän liian tunnollisia ja liian tarkasti otetaan aina vastaan ne direktiivit ja asetukset, joita Euroopan unionista lähetetään meille, ja tehdään vielä tarkemmat säännökset itsellemme tänne. No sitten tästä yhteisestä puolustusliitosta, eli NATOsta, olen vastannut vaalikoneessa tähän kysymykseen kyllä. Eli kannatan NATO-jäsenyyttä tässä vaiheessa, koska koen, että meillä on ihan oikea turvallisuusuhka tällä hetkellä tuolta Venäjän suunnasta. Ja toki olen ollut kannattamassa tätä hyviä kauppasuhteita ja ystävyyssuhteita tuonne Venäjään päin, ja olen pitänyt Venäjää viimeiset 10 vuotta suurena mahdollisuutena, mutta tällä hetkellä koen sen uhkaksi. Ja siteraan kyllä tässä kohdassa Kataista, että katselin yhtä televisio-ohjelmaa, jotakin keskustelua tässä edellisenä talvena, tai oliko syksyllä, mutta täytyy olla edellisenä vuonna, koska Katainen ei ole ollut nyt ihan viime aikoina televisiossa. Niin hän kysyi sitä, että mikä on se viimeinen pakko, että mikä on ihan oikeasti se viimeinen pakko, että me ruvetaan selvittelemään tätä NATOon liittymistä. Ja minusta se on aloitettava ainakin tulevalla hallituskaudella. Ja olen samaa mieltä kuin Maire oli tässä, että kuitenkin se on asia, josta toivon, että järjestetään kansanäänestys, koska se pitää kysyä kansalta, tämä liittyminen NATOon. Ulla. Näistä Euroopasta tulevista ohjeista ja säädöksistä, niin ne on tosiaan lisännyt meille byrokratiaa ja moninkertaista valvontaa, eli kansanedustajana minä pyrkisin siihen, että ne eivät pääsisi siellä Euroopan päätöksentekoelimissä niin pitkälle, että ne sitten olisi hankaloittamassa meidän, että ehdittäisi puuttua niihin. Eli minusta huonosti nykyisellään kulkee sitten meidän päätöksenteon ja Euroopan päätöksenteon välillä tieto. Eli maalaisjärkeä tähän ja vähemmän intoa sitten lähteä kaikkea viemään viimeisen tapin takkaan, niin kuin Kuusamossa sanotaan. Eli tuonut byrokratia, ja mehän ollaan sitouduttu byrokratian purkutalkoisiin sitten tulevalla hallituskaudella. Minä olen sitä mieltä, että meidän tulee säilyttää jatkossakin liittoutumattomuus ja oma puolustus. Eli en lähtisi sitä NATO-asiaa viemään ihan helposti eteenpäin. Olen sitä mieltä, että täytyy olla melko lailla yksituumaisuus sitten
eduskunnalla, jos sitä lähdetään edes siihen vaiheeseen viemään, että lähdetään selvittämään ja järjestämään kansanäänestystä. Eli en usko, että helposti tällainen yksituumaisuus nyt ainakaan tällä hallituskaudella on tulossa. Mika. Kiitos puheenjohtaja. Lyhyesti ensin tästä EU-direktiiveistä. Suhtaudun kriittisesti liittovaltiokehitykseen ja sitä kautta, että täysimääräinen päätäntävalta annettaisiin EU-parlamentille ja komissiolle sitä kautta niille direktiiveille. Mielestäni tätä läheisyysperiaatetta pitäisi soveltaa paremmin. Ja olen komppaan siinä, että näitä esimerkiksi maaseutuelinkeinojen ja monen muun elinkeinon näitä direktiivien tulkintaa pitää väljentää, koska sitähän käytännössä tehdään muissakin EU-maissa. Mitä tulee sitten tähän liittoutumiseen ja turvallisuuspolitiikkaan, niin aloitan sillä tavalla, että ensin on tärkeää ymmärtää, että elämme maailmanpolitiikan murroskautta. Venäjä pyrkii palauttamaan suurvalta-aseman ehkä keinojakin häikäilemättä ja katsoo lännen, mihin Eurooppa ja Suomi kuuluu, niin he uhaksi heidän perinteisille arvoilleen. EU-joukot olisi paras ratkaisu meille suomalaisille, jos ottaa huomioon Yhdysvaltain hallinnon, Obaman jälkeisen hallinnon, mahdollisen hallinnon, joka on todennäköisesti taas republikaanien käsissä, joka on taas tämmöinen hyvin haukkamainen organisaatio. Tämä EU, niin kuin Keränenkin totesi, niin päällekkäiset joukot on hyvin epätodennäköisiä, vaikka se olisi meille paras ratkaisu. Kannatan puolustusliittoa Ruotsin kanssa. Valitettavasti Ruotsin pääministeri totesi, että se ei ole ajankohtainen. Se on erittäin huono asia meille. Se olisi meille kaikista paras ratkaisu. Puolustusyhteistyön syventäminen joka tapauksessa Ruotsin kanssa on tarpeen. Ja kannatan NATO-selvityksen teettämistä, mutta sen NATO-selvityksen jälkeen, jos maailmanpoliittinen tilanne sen sallii meidän valtionjohdolle, niin kansanäänestyksen jälkeen NATO-äänestäminen. Parasta olisi, että Suomi pystyisi toimimaan maailman rauhan rakentajana ja olemaan puolueeton ja neutraali. Valitettavasti meidän lähiympäristössä on maita, jotka toimii tällä hetkellä perinteisen valtapolitiikan elementtien saattelemana. Ja tilanne on todellakin niin, että vieressä me olevalla valtiolla, jos katsoo mitä he ovat toteuttaneet, oman demokratian nujertamien, opposition, vapaan median, ja tämmöisen hallitun demokratian, eli samat ihmiset pyörii valtionjohdossa ja sitten investoidaan suunnattomat määrät aseteollisuuteen ja nyt on Ukrainan kriisi ja Krimin valtaukset, niin tilanne on erittäin huolestuttava. Tämä pitää aidosti meillä ymmärtää Suomessa, että ei meillä tässä naapurissa lintukodossa. Kiitos. Olahus, hyvä kommentti. Sen verran kommentoisin, että minusta on ihan hyvä tämä kumppanuus, mikä nyt on esimerkiksi Ruotsin kanssa ja koulutuksellinen yhteistyö, mutta tässä vaiheessa en haluaisi, että mennään pidemmälle siinäkään, että vahvistetaan tätä omaa kansallista puolustusta ja puolustustahtoakin. Niin on. Sen verran lisää vielä, että meillähän on käytännössä Suomen puolustusvoimille ja Natolla jo hyvin yhteensopivat puolustussysteemit niin, että jos tämmöinen tilanne tulee, niin se varsin helppoa on niin kuin tehdä yhteistyötä myös Naton kanssa. Mika? Vielä sillä tavalla, että itse taustattani rajajääkärinä, kannatan Suomen puolustusvoimien määrärahojen lisäämistä ja teknologiahankintaa ja myös jopa sillä tavalla tässä tilanteessa, että tämä mahdolliset kutsunnat lainattaisiin molempiin sukupuoliin ja sitten olisi valittavana, että meneekö siviilikriisinhallintaan tai armeijan tai sitten kompromissin olisi sellainen vaihtoehto, että molemmat poiskevat siviilikriisinhallinnassa ja jonkinlaisen armeijan peruskoulutuksen, että meillä olisi varmasti uskottava puolustus. Koska meillä ongelmana on se, että jos me menemme sinne NATO-polulle, me olemme yhteensopivia NATO kanssa, mutta jos me menemme NATO-polulle, niin valitettavasti Venäjä taitaa reagoida jollakin tavalla. Niiden puheet on olleet Baltian maihin ja muihin tämmöisiin nyt viime aikana koventuneet, että tässä olisi parasta pysyä siinä jollakin tavalla tasapainotilanteessa, mutta toivottavasti tämä maailmanpoliittinen tilanne enää ei heikkene ja Minskin rauhansopimus ja muut alkaa toteutumaan ja alkaa liennetyksen aika. Selvä. Sitten Tero. Kiitos puheenjohtaja. Kyllä oma näkemys tässä on se, että jos Suomi syventää Naton kanssa oikein rajusti tätä yhteistyötä tai edes niin kuin
ajattelee liittymistä NATOon, niin kyllähän se Venäjällä aiheuttaa semmoisen paineen, että Venäjä rupeaa etsimään niin kuin konfliktin mahdollisuutta ihan mistä asiasta oikeastaan tahansa. Ja meistä tulee sitten samanlainen Ukrainan välitanne tässä. Hyvä. Nyt pyydettyjä kommentteja. Tästä voisi yhteenvetona todeta teidän näkemyksenä se, että Suomessa turvallisuus on jossakin määrin uhattuna, se uhka on ikään kuin kasvanut, mutta missä kriisitilanteessa ei olla. NATOon ei ilmeisesti ole kukaan menossa. Tuula oli lähinnä NATO-näkemystä, mutta sitten se, että pitäisi tutkia ja se, että yhteistyötä, joka tehdään Euroopan tasolla tai vähintään tässä pohjoismaisten tasolla, niin sitä pitäisi lisätä ja kaikki haluaa puolustaa tätä maata. Hyvä näin. Onko tässä vaiheessa yleisöllä? Haluan esittää tähän EU-asiaan kysymystä, sitten mennään näihin kotimaan asioihin. Tämä osio tuli käytyä läpi. Mennäänpä sitten näihin.